come out of control. No niin, morjesta vaan kaikille ja tervetuloa jälleen kanavalle. Mun nimi on Tenho ja mä oon pikkusen kipeänä, on vähän äänipainoksissa ja pikkusen kuumettakin. Päästään tuosta kuset ja sen jälkeen mennään, no niin, no nyt sitten ripotellaankin ympäri tupaa. Mennään tota niin kasailemaan toi auto tuolta tai moottoria loppuun päin. Pannaan sitä ennemmin radio tosta päälle. Onneen. Siitä niin, mitä länky tästä se tulee tänne. Jotain tosi loistavaa. Aha, ja aha, kaljan janokin on. Ei mitään. Elikkä meidän moottori ei tähän malliin. Mä sitä pikkusen purkasin, koska mä kasasin väärässä järjestyksessä. Elikkä nyt me tarvitaan ensimmäisenä siihen toi... juurikin tämä, timing chain. Elikkä se laitetaan tuohon, nuon. Sen jälkeen me pannaan tää timing coveri. Ja ruuvataan se kiinni. Katsotaas vai... Oho! Joku sopiva, siihen sopiva työkalu. Ei liika suuri varmaan. Tää on kyllä mielenkiintoista aina etsiä nämä avaimet. Eihän näistä mikään muka taas käy. Noni, nyt. Vittu tuo kalja sitten kyllä heti teki tämän, jotta tää ruuvaaminen on aivan jumalattoman hankalaa. Näin. No perjantaina vedetään oikein kunnon kännikasaamiset, juodaan kaljaa koko saatanan päivä ja kasataan. Ja sitten tosta, tuolla oli vielä ruuvi. Ja sitten pitääköhän mennä vähän kyykkyjä katsoa, onko täällä jossain, tuolla on ainakin vielä yksi. Ei, se taidettiin ruuvata. No, ne on kaikki. Ei, tuossa on yksi. Joo, kyllä. Elikkä näin. Sitten varmaan seuraavaksi saadaan laittaa sitten vesipumppua. Uskoisin, että saadaan vesipumppu ryykätä tuohon. Oho, mihinkä helvettiin se menee? Näin. Ja sitten vesipumppua pitäisi löytää nyt sitten taas siihenkin. Omanlaiset saatanan työkalut. Mikähän koko se voisi olla? Kokeiltiinko me tota ysiä jo? Ei. Tuo. Ei. 11. Come on. Ei. 12. No on se nyt jumalauta. Ei se nyt on siellä pultit, kyllä. En näin iso voi olla. Ei. Lähetäänpä sitten... Lähetään 6 liikkeelle. Ei oo 6. Vai enks mä saan niitä vaan ruuvattua, kun tos on toi nyt paikallansa. Se voi olla muuten, että mä en saa niitä pakosta ruuvattua. Elikkä otetaanpas noi sitten tosta vielä irti. Noi pultit. Otetaan toi niin sanottu hihnapyörä tosta veksä. Sikäli mikäli joskus työkalu siihen hommaan löydetään. No niin. Tää rään tulo kyllä saisi niinku ihan oikeastikin loppua. Tää on nyt todella ärsyttävää. Mä en tykkää yhtään. Mut hei, come on. Mikä koko se voi olla? Mä eilen noi ruuvasi toisiinsa ja nyt ei sitten millään. Eikä sitä nyt tohon voi hitto jättää. Ei se tos pysy. Noin. No, vittu, minä otan sen, jos se nyt on siitä kiinni, niin otan sen pöydälle sitten ja
No ne. Ollaanpas nyt vähän sitten. Otetaanpa sen. No. Se on jännä, että se ei ota tuosta. Se ei niinku tajua ottaa kiinni tuosta hihnapyörästä ollenkaan, vaan se pitää ottaa nimenomaan tuolta. No niin, nyt pitäisi kyllä oikeasti löytyä jo se työkalu. Tää ei nyt enää känniskään oo, jotta sen puoleen ei pitäisi olla mitään ihmeellistä. No niin, nyt! Herran jumala, nyt löyty! Noin! Vielä pari. Pari pulttia. Ja nyt sitten tämän jälkeen, kun on saatu vesipumppu paikallensa, niin sitten saadaan tota niin toi. Noni, noin. Ei, no niin. Nyt sitten ollaan taas tämän jännän äärellä, että nyt pitäisi löytää sitten sopivat avaimet tähän ja. Vai onko tässä muuta kuin yksi? Ei tässä vittu ole kuin yksi ainut ruuvi. Tai pultti. Ilmeisestikään. Tai voi siellä nyt olla jonain joku toinenkin. No ne. Mut sama juttu jatkuu, elikkä. Siis herra jumala, mikä toi voi olla? Lähetään nyt vitonen. Ei. Kutonen. Ei. 7. Jumaliste, se oli 7. No niin, onko siinä nyt sitten enemmän jossain? Joo, tuolla oli. Ei kun jaa, tässä on niinku joo. Tässä on siis mutterit. Yksi pultti ja sitten 3 mutteria. Koirallakin on asiaa. Aivan. Sitten pannaan toi paikallensa. Ja nyt siihen. Oi, se oli sama! Wuu! Mitä helvettiä! Mahtavaa. No joo, sitten saatais laittaa alapyörä paikallensa. Luultavastikin. Okei, minne se alapyörä on? Se on tuossa. Koska nyt tähän ei tule enempää. Mikähän se voisi olla? Ei. Voisiko se olla toi? Ei. Mitäs toi? Mä uskon, että se toi suurinkaan on, vaikka yleensä nyt alapyörä on. Se on toi. No niin. Näin. Jes, mahtava. Okei, sitten tota niin, nyt saatiin toi vesipumppu paikallensa. Toi vesipumppu oli vähän tosiaan erikoinen laittaa. Se ei ollut ihan mikään kaikista yksinkertaisin. Sitten katsotaanpas. Ahaa. Joo, toi menee pakettina tosta. Vauhtipyörä. Vauhtipyörää ei saa, mutta vauhtipyörä pitäisi saada sitten tänne. Näin. Kyllä. Sitten etetään vauhtipyörälle sopiva kiinnitystyökalu. Elikkä siinä sitten vähän. Kasattiin justiin äsken tuonne hyllylle valmiiksi kytkinlevyasetelma. Kyllä saattaa hyvällä tuurilla olla, että me päästään ehkä perjantaina tällä autolla jo pikkusen ajelee. Tai en tiedä, tässä on ihan järkyttävä kasaaminen toisaalta vielä, että kun tässä on niinku. Vielä pitää niinku alusta kasata, että se ei riitä tää moottori, vaan vielä pitää alusta kasata ja kori kasata. Tää on niinku oikeestaan niin vitun siisti, kun tää on niinku niin paloina. No niin, se olisi siinä. Sitten tota niin. Mistäs lähettäis? Laittais kansi paikalleensa? Vois laittaa kannen. Meillä on se tiiviste ilmeisesti, me se eilen laitettiin. Joo, tiiviste on paikallaan, se laitetaan kansi. Elikkä siitä löytyy. Noin. Sitten sille hyvänen aika pitää löytää. Se on oikee! Vautsi! Näin.
Tässä olikin muuten muutama ruuvi. Sitten seuraavaksi pitää etsiä venttiilit. Jos mä yhtä... Sen verran mun täytyy sanoa, että ihminen, joka meinaa tätä peli hankkia, niin ei kyllä kannata lähteä hankkimaan tätä peliä, jos ei ole autoista minkäännäköistä kuusaa ja mitään niitten, että kuinka auto toimii, niin ei kannata lähteä ostamaan. Hauska pelihän tää on niin kuin näin niin kuin muuten, mutta paljon tästä jää tota niin, pelaamista, jos ei ymmärrä mitä tekee. Okei, voisiko se olla 9? Ei. No se olisi sitten 10. Ei. 11? Ei. 'No niin, hyvä, kyllä nää ei ole niinku minä lailla minkäänmoisissa suhteissa, mittasuhteissa nää niinku pultit. Tääkin näyttää ihan oikeesti jotain vähintään 12, niin se oli joku 7. No? Kaljaakin pitäisi juua. Vähän näyttää siltä, pitää käydä hörppäsemäs Bischofshofen tosta jo. Jottei nyt aivan mene rehkimiseksi tää homma. Muuten kaikki nää kaljapullot pitää kerätä tänne talliin. Tuo on sekin. Hyvässä paikassa siellä. Okei, nyt on venttiilit laitettu, kansi laitettu, venttiilit laitettu, vesipumppu asennettu. Mitäs sitten? Me voitais katsoa, tuossa olis laturi. Saadaanko laturi tähän kiinni nyt jollakin? Vai vaatiiks tää laturin asennus nyt jotain? Laturi pitäis periaatteessa saada. No joo. Katsotaanpa, jos me saadaan tästä mosasta kiinni. Vähän pyöritellään sitä. No, varmaan päästään kyllä tohon jotenkin asentaan. Tuo pitäisi saada tuonne, eli virran jakaja. Mene sinne. Mene sinne nyt, perkele. On kyllä niin millipeliä. Noni, niin sen träpsyy. Tuos, huu! Okei, onko siinä? Siinä on yksi luuvi. Jokahan pieni se olisi. Se on toi. Okei. Sitten saadaan laittaa öljyn suoratin tuohon viereen. Öljyn suoratin löytyy tuosta. Näin. Ja. Mitäs meillä sitten täällä on? Tuossa on tulpat. Tulpat keritään laittaa kyllä oikeasti paljon myöhemmin. Mutta nyt voitaisiin laittaa sitten... Mikäs täällä on? Täällä on starttimoottori. Starttimoottoria saadaanko me sitä vielä kiinni? Mä epäilen suuresti, että ei saada. Mun mielestä ei. Saadaan. Mä ajattelin, että se tulisi jokin vaihelaatikon kylkeen, mutta ei se sitten tulekaan. Se siis sai tänne jonne. Tuos. No niin, ja sitten katsotaan sille. Ei. No niin, sieltä. Sitten katsotaan, onko täällä jossain toinen ruuvi. Ol. Tuo. Entäs onko kolmatta? Ei varmaan. Ei. Tuolla on jonain kuin räpsähti. Ei se olisi siis sama. Okei, se oli siis siinä. No joo, sitten pannaan nippuus vaihdelaatikko. Elikkä, missä se on meidän vaihdelaatikko? Se on tuolla alahyllyllä. Pannaan se nippuu tossa, elikkä tosta kytkin pakka. Hetkinen. Pistä nyt se... Vai pitäisikö se kytkinpakka heittää tähän vauhtipyöräkylkeen kiinni? Ei. Tietystihän me voidaan tää vaihdelaatikko laittaa tähän moottoriinkin jo kiinni, sillä nyt ei oo niinkään
Paitsi että joo, ei me voidakaan, koska kyllä me ihan oikeastikin tarvitaan se, tarvitsee saada se kytkinlevyasetelma tuonne loodan sisälle saada. Ole, ennä, minkä se sopisi. No ei tuosta nyt oikein tullut mitään. Helekkaa. Pannaanpas se näin päin. Ei. No on se nyt. Ei, se sai tuohon. Aivan. No niin, nyt ja sitten ruuvataan noin kiinni. Tähän kokoon se voisi olla. Elikkä saikin laittaa näköjään suoraan tuohon vauhtipyörän perään. Ja puhelin soi. Ei nyt kerkeä, ei nyt kerkeä. Kyllä meiltä joskus rahat loppuu, niin sitten saadaan ruveta huhkii duunia. Ihan ola takaa. Ei. Ei. Ei toi suurikaan voi olla. Ei se oo. Mikä ei sitten pienin. Ei se oo pienin. Olisiko se toi? Se on toi. Yes. Kyllä. Ei tarvinnutkaan taas kerran käydä koko työkalupakki läpi. Näin. Mä en oikein tiedä, mutta musta tuntuu, että tää ruuvaus, kun se toimii tästä hiilen rullasta, niin mun mielestä se olisi ehkä kätevämpi, jos se olisi jossain nappulassa. Sitten saadaan laittaa vaihalaatikko paikalleensa. Noin! Wuu! Okei, sitten tota niin, siihen sopiva avain. Olisiko se toi? Ei. Me ollaan sitä välistä nyt sitten. Se on kuitenkin tää välimallin avain. Ei ollut. Se on toi. Pakko olla. Tämä. Ei. Ei. Tämä. Ei. Kuinka iso se oikein on? Tai sitten se on toi kaikista pieni. No voi hyvä jumala. Ei se oo toi pieninkään. Se on toi. Mä en ole kyllä varma, että olisiko pitänyt laittaa öljypohja eka kiinni, ennen kuin laittaa vaihelaatikon, mutta se jää nähtäväksi. Näin, eitä. Montakahan pulttia tässä on? Olisikohan ne ollut siinä? Hyvin pitkälti, kyllä. Kysyiskään tää mosa yhtään. No, onpa tuokin hieno asento. No joo, sitten sano laittaa laturi. Mä uskon, että laturi saadaan nyt paikallensa. Tai sitten ei. Mitäs meillä täällä on? Drive gear. Tää pitäisi ainakin saada. Tuohon tulee. Koska meiltähän puuttuu tällä hetkellä Nyt tuolla jossain näkyy. Okei, elikkä siis tonne. Ja montako ruuvia sinne tulee? Aika saatanan monta. No, ei
ei ole tuo. Olisiko toi? Tää on kyllä oikeesti joka kerta tämmöstä helvetin arpomista. Toi, ei. Ei. Nyt toi suuri kao. Olisiko se toi pienin? Ei. No nyt. Että niin. Radiosta kyllä tulee oikeasti kovaa jytää. Näin. Tuonne. Onkohan tuossa alapuolella vielä jotain? On siellä vielä pari ruumia. Aha, se oli kiinni jo. Ja sitten toi. Yes. Näin. Okei, sitten. Nyt meillä ei täällä enää kauheasti olekaan moottoreilla, se nyt on kaasari. Elikkä periaatteessa kaiken järjen mukaan me saatais nyt laittaa toi... toi tuosta paikallensa, jos me löydetään sen paikka. Se pitäisi johonkin tuohon tulla. No niin, löytyhän se paikka, kyllä. Käydään vähän moottoria tuohon tollain, niin saadaan se kätevämmin anne paikalleensa. Ja sitten monakos pultilla tää on kiinni. Tää on tosta kiinni. Niin ei se, se ei oo kuin yhdellä. Sitten olisi helpompi siirtää toi työkalupakki tuonne lattialle nyt, kun tässä pitää. Mutta sitten, että se on taas työmaa, että ruveta nostelemaan. Elikkä tosta toi. Elikkä se on nyt siinä. Joo. Elikkä nyt meillä on laturi. Sitten seuraavaksi pannaan hihina. Mitäs meillä remmi on? Jumaliste. Kyllä tähän remmi pitäisi olla. Tuossa on öljypohja. Ei vai laittoiko se sen... Ei tässä vittu mitään oo. No niin, ei tää nyt ihan taas täydellinen setti sitten ollutkaan. Elikkä, hetkinen jumalauta, mä oon kyllä nähnyt sen tässä hyllyllä ja mä en oo siihen koskenut, elikkä mä en oo sitä mihinkään voinut laittaa, mut sitä ei näy mihinään. No, ruvataan menttiilikopan kansi päälleensä, koska ei sillä nyt oo niinkään merkitystä sillä hihnalla vielä. Ja voidaan sitten seuraavassa jaksossa pistää tää motti lopullisesti nippuun. Eli mä pistän tämän kannen kiinni ja lopetan tältä päivää tähän. Ja huomenna jatketaan tai perjantaina kännikasaamisten merkeissä. Näin. Eli nyt rupeaa olemaan moottori tuolla ja sanotaan 90% kasassa. Elikkä koska me joudun nyt oikeastikin niin kuin sammuttaakin tämän pelin ihan sitä varten, että se on pakko löytyä sen saatanan hihinan. Koska ei tuolla autolla mitään tee, jos ei siinä, tai tuolla moottorilla mitään tee, jos ei siinä ole hihnaa. Elikkä nokka hihna uupuu, se oli tässä hyllyllä, mutta sitä ei enää ole ja sitä ei ole vittu hihnaa täällä tallissa. Niin näin. Mutta ei mitään, Tenho kiittää kuittaa, kiitos, että olit mukana ja nähdään seuraavan jakson parissa. Morjesta!